Eikö? Just se oli hyvä, kun... Jos mä, miksi se vaan jatkaakin sitä tiuhan äätä? Joo. Ei se nyt vitosella voi jatkaa tätä rataa, kun tuolta se tuli harjoittu. Hyvä. Ei mä nyt yritämään tähuta. Siellä otettiin tarkasti tuo puomin kontakti ja tällä hetkellä mennään puhtaalla radalla tämän parivaljakon osalta. Ja loppu suoralle siellä tullaan. Ja tarkka kontakti sielläkin ja hienosti eteen ja aika 43.18. Ja se näytti kuluttajasilmään, että se olisi puhdas rata.